Oikein mukavaa torstai-iltapäivää kaikille matkustajille. Ravintolapalveluita tässä junassa hoitaa Minibistro Kärrymyynti, joka kiertää siis matkustajaosastoilla. Kärrystä voitte ostaa erilaisia juomia, pikkupurtavaa sekä makeisia. Tarjolla myöskin on olutta, siideriä ja viinejä. Näin ollen koko juna on anniskelualuetta, eikä omien alkoholijuomien nauttiminen ole sallittua. Palvelu aloitetaan vaunusta numero 1, eli junan viimeisestä vaunusta. Toivotan kaikille oikein viihtyisää matkaa.